Elmeri. Oikeastaan sellainen valmennuksen luottosoturi. Kärsi kahdesta pahasta loukkaantumisesta viime kaudella. Odotti itse läpimurtoa. Oikein teki edellisellä kaudella jo silloin varmaan 30 pistettä. Vajaan sen 50 peliä ja odotti niin kuin uransa parasta kautta, vaikka pelasi jo edellisen kauden parhaan, mutta odotti vielä parannusta ja sai kyllä kaksi kertaa sitten tosi kylmän suihkun. Ja jälkimmäisen jälkeen pelaaminen oli hakemista, että, mutta on erittäin arvokas. Pystyy tarvittaessa pelaamaan keskellä, mutta pystyy pelaamaan myöskin molemmissa laidoissa ja pelaa hyvin molempiin suuntiin, ylivoimaa, alivoimaa. Ylivoimassakin pystyy pelaamaan niin kuin eri paikoilla siellä, että ei nyt ehkä ihan viivassa, mutta muualla pystyy pelaamaan ja tekee valtavasti edelleen tonkin ikäisenä, tekee valtavasti töitä kehittyäkseen ja muuttuakseen niin kuin modernimmaksi. Että haluaa todistaa ei pelkästään itselle, myöskin muille, että hän ei ole mikään nelosketju työjuhtaja. Ja nyt sitten toivottavasti niin onnistuu ensi kaudella ja näyttää, todistaa kaikille muillekin, että mun mielestä hänessä on niin kuin edelleen, hän pystyy pelaamaan paremmin kuin mitä, ainakin tehojen puolestakin, että mitä on aikaisemmin pelannut. Valmennuksen luottosoturi ja Seetäkin kanto rinnassa muutamaa kertaa viime kaudella. Minkälaiset johtajaominaisuudet Elmerillä? No, pyrkii tietysti omalla esimerkillä, sehän on kaikkein tärkeintä, mutta kyllähän jonkun verran suutakin avaa kopissa. Ja niitä ei liikaa tuossa joukkueessa oikeastaan ollut. Niin kuin mainitsin, niin pukukoppipelaajia, niitä kaivattaisiin tuonne Lappeenrantaan, että meillä ei oikein yhtään sellaista ollut viime vuonna. Kyllä Elmeri on helppo niin kuin sellainen, että pelaajat näkeekin ja että jos pelaajalta kysyy, että ketkä kuuluu kapteenistoon, niin kyllä Elmeri on niiden joukossa ja siellä äänestetään. Kyllä mä niin kuin silti arvostan sitä, että omalla pelillisellä esimerkillä niin kuin osoittaa sitä, että näin saadaan vastuuta, näin pelataan, näin pitää pelata, että saa vastuuta ja se vaatii sitten sitä niin sanottua joukkuepelaamista, tekee sen sitten muka joukkueelle tai itselleen, mutta niin kuin mun perspektiivistä, niin se on ihan hyvää itsekyyttä, että haluaa pelata 20 minuuttia tai 18 minuuttia ja pelaa sen mukaan, että saa sen roolin tehokkaasti ylivoimalla ja blokkaamalla kiekkoja ja olemalla aktiivinen ja paineistava alivoimalla.